Tässä meillä on Grasshopperin 725 diisseli etuleikkurimalli, Suomen suosituin sauvaohjattava etuleikkuri diisseli. Jos lähdetään leikkuulaitteesta, leikkuulaitteen leveyksiä löytyy 52 tai 61 tuumaa. Koneen niin leikkuulaitteen säädöistä nostamalla rahi ylös. Täältä sähkömoottoria kääntämällä vapautamme tämän ja voidaan valita eri määrä säätölevyjä, jolla haetaan leikkuukorkeus. Kun tämä on laskettu täysin alas, niin sängen korkeus on noin 50 milliä. Jos meillä on tuollaista sanotaan polvenkorkusta niin tai pitempää heinää, niin se ei tuota tällä ongelmia. Otetaan täältä kaikki säätölevyt ylös, jolloin kun me päästään 120 mm leikkuukorkeuteen, eli tuonne kolmosalueella ja muuhun kerran kaksi kesässä niitettävään niin juttuun. Mikä tässä leikkuulaitteessa on vielä erinomaista, poistamalla nämä levyt nostamalla talla ylös, voidaan ajaa samalla sähkömoottorilla tämä leikkuulaite niin yläasentoon, eli huoltoasentoon. Kaikkihan me suoritamme viimeistä joka työpäivän jälkeen niin terän huollot ja putsaukset. Täältä me jää avoin rakenne. Grasshopperin on löydettävissä kaksi erityyppistä leikkuulaitetta. Joko tässä kyseessä oleva taakse purkava leikkuulaite, jonka suurimpia ominaisuuksia on nopea leikkuunopeus, tekee silti hyvän jäljen ja mikä sen varmistaa. Jos katsomme näitä terien pyörimissuuntaa täältä kääntämällä, niin laitimainen terä pyörii vastakkaiseen suuntaan näihin kahteen terään nähden, jolloinka se jättää tasaisemman jäljen, koska se levittää sen heinän tasaisemmin tuonne taakse ja näin saavutetaan parempi leikkuunopeus. Samalla voidaan tutustua leikkuulaitteen ainevahvuuksiin, joissa käytetään 5 millin ainevahvuuksia. Ja mikä tässä on tärkeintä, tämä on toteutettu leikkaamalla teräslevyt määrämittaan, pistämällä määrämuoto ja hitsaamalla kasataan se leikkuulaite, joka takaa sen, että sinne tulee värinässä tai muista johtuvia rasitusmurtumia. Ja jos katsotaan täältä tätä terää, käännetään se tuonne reunaan, niin siellä ei tarvitse mitään jäykkäreitä, eli noin 15 milliä terän päästä, niin leikkuulaitteen ulkoreunaa jää vapaa-alue, eli pystytään tekemään todella tarkkaa, jopa trimmauksen kaltaista leikkuuta. Samalla sähkömoottorilla lasketaan se alas, ja tässä samalla nähdään 5 millin teräslevystä kulmarauta, jolla vahvistetaan leikkuulaitteen etu. Jonka jälkeen voidaan katsoa tänne sellin alle. Eli täältä meillä löytyy remmiaihio. Ensinnäkin leikkuulaitteelle tuleva voima tulee tuolta kardaanin välityksellä kulmavaihteen, josta se jaetaan niin kiilahihinoilla terille. Kevlar vahvistettua hihinaa käytetään, eli kesto satoja tunteja niin siinä. Ja yksi huomionarvoinen juttu, mikä on eniten huoltoa aiheuttavia juttuja, niin leikkureissa on terälaitteet. Äsken mainittu 5 millin ainevahvuus siinä. 4 millin teräslevystä tehty siivapyöräkotelo, eli tästä voidaan päätellä, että niin teräpukit on kiinni 6 pultilla 9 millin teräslevyssä. Eli jos tätä laitetta pitää alata hitsaamaan, niin se on pieni murhe siinä asiassa. Siinä on käynyt vähän pahemmin sitten. Ja mikä tässä on huomionarvoista, mennään hetken päästä voimansiirtoon terälaitteelle, kun katsomme tuolta, mistä kardaani lähtee. Ja nyt tämä linja tässä, eli tässä nähdään pyöreä putki, niin kardaanin ristikkonivel on samassa kohtaa tuon pyöreän putken kanssa. Se tarkoittaa sitä, noustaamme rinnettä ylöspäin tai roikotetaan jossain kevyen liikenteen väylällä leikkulaitetta alaspäin, niin terä pyörii aina täysillä niin pitkä kuin leikkulaitteen säätövara antaa, eli sitä ei tarvitse sillä lailla varoa. Eli jos lähdetään katsomaan koneen tekniikkaa enempi, jotta voidaan tulla tähän, niin palataan vielä leikkulaitteen voimansiirtoon. 725 käytetään, kupotaan 722 dieseliä, teholtaan 25 hevosvoimaa.
Moottori on siitä erikoisempi, että siellä on molemmissa päissä kampiaksilla voimanotto. Eteenpäin sieltä otetaan voima tänne niin kutsutulle tandem hydrauliikkapumpulle, josta otetaan ajovoimanotto. Ja täällähän on kaksi erillistä pumppua, vaikka ne on samassa kotelossa. Yksi merkittävä asia on se, että saadaan se pieneen tilaan, ja toinen se, että eri varaosien ja muiden tarve vähenee huomattavasti, kun se on samassa yksikössä kummatkin. Ja mikä tässä hydrauliikassa ja ylipäänsä Grasshopperin jutuissa on se kaikista tärkein asia? Ottamalla tämä vasemmanpuolimmainen sauva, ja kun me liikutetaan sitä, tässä tapauksessa liikutetaan niin takimaista pumppua, eli me ohjataan niin tuota öljyn virtaamaan näiden kahden niin tuota letkun kautta moottorille, jolla me säädetään moottorin pyörintänopeutta ja sitä kautta koneen suuntaa tai ajonopeutta myös. Pellinalta löytyy se äsken mainittu kupotan moottori. Siellä ei nyt ole mitään ihmeellistä. Kupotan moottori on siitä hyvä, jotta jos siellä on niin tuota jäähdytysnestettä ja moottoriöljyä, niin ilman naftaakin sillä saa ajaa. Siitä se ei ole niinkään tarkka. Sitten niin tuota, jos katsotaan taaksepäin, niin täältä voidaan nähdä takaa, koneen takaa, eli kampiaksilalta magneettikytkimen kautta otetaan niin tuota kahdella kiilahihnalla voima tuolla alla olevalla siivapyörälle, josta lähtee tuumaa vahva teräsaksila suoraan tuonne koneen niin sanotusti rintapelliin, josta otetaan sinne leikkuulaitteelle se voima siinä yksikössä. Mikä tekee sitten niin tuota Grasshopperista versus johonkin muuhun koneeseen niin tuota niin paljon paremman? Muutamia merkittäviä asioita. Grasshopperin niin tuota voimalinjat on selkeitä, siellä ei tule mitään voimahäviöitä, ja toinen se, että koneiden kautta terien kierrosluku on 3800 kierrosta, eli se merkitsee noin 1000 kierrosta enempi kuin vastaavissa niin kutsutuissa ammattikoneissa. Ja yhdistettynä siihen, että jos me mietitään tätä, niin leikkuulaitteen korkeutta, sinne jää riittävästi ilmatilaa, on kysymyksessä sitten taakse purkava tai jalle murskaava juttu, se vaikuttaa suoraan siihen koneen etenemiseen versus se, jotta kierrosluku terissä on riittävä. Puhumattakaan sitten siitä, että meillä on niin tuota sauvaohjaus, eli kone on täysin paikallaan kääntyvä, eli me pystytään rimmaamaan valotolppaa tai muuta siitä ympäri. Vielä äsken mainitun sen, että tuota pienen varoalueen tuossa leikkuulaitteessa, koska terät tulee lähellä sitä leikkuulaitetta. Renkaista on saatavana tällainen hokkikuviollinen tai niin sanottu nurmikuviorengas sen valinnan mukaan. Kaikissa dieselkoneissa on vakiona kuljettajan painon mukaan säädettävä grammerin terveysistuin, eli täältä haetaan se, että osoitin on suurin piirtein keskellä näyttöruutua, niin silloin se on miellyttävä ajaa, koska tällaisen koneen leikkuunopeus taaksepurku terällä on luokkaa 15-20 kilometriä tunnissa, eli vertailun vuoksi moni ammattikone ei mene tiellä siirtonopeudessa sitä nopeutta, mitä tällä pystytään vielä leikkaamaan, niin silloin tämä työympäristö pitää olla kuljettajalla niin erinomaisesti eristettynä, että tämän penkin säädön lisäksi niin voidaan katsoa vielä tuolta niin penkin runko on eristettynä niin kummityynyillä koneen rungosta, ja moottoripaketti, hydrauliikkapaketti on vielä niin sanotussa apurungossa, joka on eristettynä niin koneen muusta rungosta, eli sillä saadaan miellyttävä, täysin värinätön niin työskentelyympäristö. 725 löytyy vakiovarusteena LED-valot, niin sanotut työskentelyvalot, jos se päivä venyy pitkäksi. Se toki hopperilla on harvinaista, se on niin joutuisa kone, että sillä tarvitsee vähempi pimeässä työskennellä. Nämä kumminkaan ei ole niin sanotut E-hyväksytyt valot, eli kaikkiin hopperin malleihin pienimmästä suurimpaan on saatavana
niin sanottu tieliikennesarja, joka käsittää sitten ajovaloa, vilikkuu, äänimerkkiä ja muuta tärkeää, niin Rafi Paatimaa hiliketintä siihen joukkoon, mutta se on sitten eri asia asiakkaan valinnan mukaan. Ja yksi vielä tärkeä asia, mikä tulee siinä, niin on turvakaari. Kaikissa laitteissa toimitettaessa on turvakaari ja se on taitettavissa. Eli siitä tulee se, että jos on puiden oksat alhaalla tai näin, niin sieltä päästään, niin silloin on vaan muistettava, että penkissä olevaa turvavyötä ei saa käyttää, jos turvakaari on niin alas laskettu. Yksi tärkeimpiä asioita leikkurilla ajaessa niin muodostuu siitä, että hyvän penkin ja muun työergonomian kannalta on oikea ajasento ja sauvaan säätö. Leikkurihan lähtee käyntiin, niin kuin kaikki tietää, sauvat on sivulla. Ja kun kone käy, sauvat käännetään tähän eteen ajoasentoon. Yksi sellainen asia, mikä on tärkeää ja nyrkkisääntö tässä ajaessa, koska meidän pitää niin kääntää oikeaan korkeuteen nämä, eli me saadaan levollinen asento kyyrennojille, hyvä tuki, jonka jälkeen otetaan tästä kaaren kohdalta keskimäärin kiinni, jotta me saadaan oikea ajorytmi. No, sitten meitä on eri hoikkuuksisia ihmisiä, eli niin, jotta saadaan oikea ajoasento, niin sauvat on säädettävissä, eli me vapautetaan, tässäkin tapauksessa se jo näkee, me vapautetaan täältä sauvaa ja saadaan sitä käännettyä aavistuksen taaksepäin. Ja perussääntö on se, että kun otetaan sauvoista kiinni ja vedetään ne taaksepäin, niiden tulee kevyesti koskettaa kuljettajan vatsaa, niin silloin ajoasento vapaa. Ja kun lähdetään ajan eteenpäin, niin meidän kyynärpää liukuu tasaisesti penkin kyynärnojalla. Ja täysin eteenpäin ajaessakin, niin meillä on vakaa ote kyynärpäillä, niin siihen penkkiin meillä on vakaa ajoasento. Toinen yksi tärkeä asia sauvoittavalla koneella ajaessa on se, lähdetään liikkeelle, otetaan tietty matka eteenpäin, että meillä on hyvä nopeus. Ja nyt kun me muutetaan suuntaa, niin se, että vain toista sauvaa käytetään koneen ohjaamiseen, eli ajatellaan näin ja me halutaan kääntyä oikealle, niin tyyliin me nostetaan kääntökehän ulomaisen pyörän pyörintänopeutta työntämällä sentti kaksi sauvaa eteenpäin, me saadaan konetta säädettyä. Ei missään nimessä ei saa molempia sauvoja liikuttaa, vaan toista. Eli nyt vielä tullaan ajogeometrian verrattuna rattiohjattavaan siihen, kun istutaan siihen, kone käy, kaikki leikkurin eteenpäin ajo, vapaa, taaksepäin ajo, tai sen suunnan hallinta tällaisella liikkeellä. Tässä on kaikki, mitä grasshopperilla ajos tarvitsee. Ei ole ylimääräisiä polokimia eikä vipuja, millä valitaan nopeuksia tai suuntia. Kaikki on näissä kahdessa kahvassa, millä kuljettaja hallittee kyseisen laitteen. Hallinta- ja informaatiotaulusta muutama sana. Lähdetään sisimmästä, eli kaasuvipu, jolla hallitaan moottorin kierroslukua. Virtalukko, käännettäessä avaimesta niin sanotusti vastapäivään, lasketaan vaikka 10, tapahtuu moottorin hehkutus, jonka jälkeen päästetään vapaa-asentoon myötäpäivään kääntämällä kone tarttaa. Varoitusvaloista moottoriöljyn, niin öljynpaineen valo, lämpötilan varoitusvalo, latauksen merkkivalo ja käsijarrun merkkivalo. Toki sillä lailla kuriositeettivaruste, että kone ei lähde mihinkään, jos käsijarru on päällä. Lämpötilasta myös on viisarinäyttöinen lämpömittari. Ja vielä sen verran, jotta jos kone lähtee lämpeämään liikaa, niin sen näkee mittarista. Sitten syttyy varoitusvalo ja viimeisimpänä
terät lakkaa pyörimästä, mutta se lähinnä tarkoittaa sitten kansiremonttia, että se enää ilmoittaa siitä. Seuraavaksi meillä on latausjännitteen mittari. Eli se on siitä tärkeä varuste, koska moottoriin mennäksemme sen verran, moottori käynnistyy tai se sammuu, se tarvitsee siihen sähkövirtaa, kuin myös sitten magneettikytkemällä toimiva terien päälle pistäminen, niin akussa täytyy olla riittävä jännite siihen, niin sitä voidaan seurata siitä. Uudistuksena, jos niin voi sanoa, on tullut polttoaineen määrämittari digitaalisena, eli valo näyttää sen, paljonko on jäljellä täydestä tankista, niin se on osoitettuna tuossa. Alapuolella meillä on tuntimittari, joka näyttää moottorin käyttötunteja. Tässä on valokytkin niille äsken mainituille LED-valoille. Ja sitten uusinta uutta. Tämän kannen alta löytyy sitten USB, jotta saa ne puhelimet ja ATK-systeemit, että pääsee vaikka faseen ajaessa, kun hopperilla ajaa. Äskeiseen lämpötilojen informaatioon, mittareihin, valoihin ja muihin hyvin oleellisena osana, että ne lämmöt ei pääsisi nousemaan tai näin, niin teidän täytyy muistaa yksi äärimmäisen tärkeä asia. Nyt tätä kuvattaessa eletään juhannuksen seutua. Ilmassa on kaikenlaista itiötä ja muuta kasvillisuuden heilimöintiä. Kovan jäähdytysilman imun takia tämä kyseinen säleikkö saattaa hyvinkin nopeasti tukkeentua jopa ihan kahvitunnin tai ruokatunnin välissä. Eli ohjeena tuossa kesäkuukausina tulisi tämä ritillä puhdistaa vähintään ruokatunnilla joka päivä. Tapahtuen seuraavaksi painamalla tästä tykysti, vetämällä tämä ulos ja ottamalla käteen ja vaikka ihan kädellä muutaman kerran lyömällä sieltä lähtee ne enimmät pois. Painetaan takaisin ja pistetään tuohon, kun muistaa, niin nuo valot ei tuolla syty eikä näytä mittarit punaisesti.